eteenpäin, kuten aikaisemmissakin jaksoissa. Ja tällä kertaa ollaan vähän erilaisella aiheella liikenteessä, eli puhutaan innovaatiosta, vastuullisuusinnovaatioista yhtenä ratkaisuna tämmöisiin transformatiivisiin, perustavanlaatuisiin liiketoiminnallisiin tai liiketoimintamallien muutoksiin. Ja jos me tähän saakka ollaan puhuttu näillä jaksoilla siitä, että miten vastuullisuutta voi ottaa osaksi nykyistä liiketoimintaa, niin ollaan puhuttu niin sanotusta vastuullisuuden integroinnista liiketoimintaan. Niin nyt puhutaan vähän enemmän siitä, että miten me voitaisiin innovoida uudenlaisia liiketoimintamalleja, jotka ovat perustavanlaatuisesti uudenlaisia, transformatiivisia ja ikään kuin sydämeltään ja lähtökohdiltaan vastuullisia. Ja avataan tätä ajattelua tuossa vielä ihan himpun verran, mutta puhutaan siitä ja siitä innovaation prosessista, kuinka tällaisiin pohdintoihin voisi lähteä ja miten sitä voisi viedä eteenpäin. Ja saattaa hyvin olla, että monelle on ihan riittävästi nyt pöydällä työtä siinä, että pystyy integroimaan sitä vastuullisuutta nykyiseen liiketoimintaan, eli miettiä, että miten nykyistä liiketoimintaa voitaisiin tehdä pikkasen vastuullisemmin, pikkasen paremmin. Ja ehkä se semmoinen innovaatioiden aika on myöhemmin. Voi olla, että teillä on liiketoimintaa, joka on jo lähtenyt tavallaan siitä ajatuksesta, että sen perustamisen ytimessä on ollut tehdä jollain tavalla vastuullisia asioita. Tai voi olla, että olette tällä hetkellä työstämässä jotain sen tyyppistä. Ja ainahan tämä ei tarvitse tarkoittaa sitä, että se koko liiketoiminta muuttuu, vaan se voi olla myöskin uusien liiketoimintakomponenttien tuomista, jotka ovat tällaisia innovatiivisia. Kiertotalouden niin kuin omistamisen sijaan vuokraamisen tai jonkun muun mallin näkökulmasta. Mutta vielä tavallaan sitä ennen niin ihan muutama sana. Tähän mennessä tässä valmennussarjassa ei olla puhuttu siitä, että miksi pitäisi tehdä vastuullisia toimia. Tätä playbookia ei missään kohtaa tehty motivaattorityökaluksi siitä, että miksi pitäisi tehdä vastuullisia asioita. Mutta tässä kutoskappaleessa mä haluan ihan muutaman slaidin vielä tämän playbookin ulkopuoleltakin nostaa tähän esityksen janalle siitä, että minkä takia me tarvitaan tämmöistä systeemistä muutosta. Palataan tähän systeemisen muutoksen määritelmään tuossa vielä kohta. Minkä takia tämmöiset innovaatiot ja transformaatiot ovat tärkeitä. Se johtuu vähän siitä, että niin valitettavaa onkin sanoa tämän kaiken kovan työn jälkeen, mitä me ollaan tehty tämän vastuullisuuden integroinnin osalta, niin se ei ihan riitä. Se on hyvä lähtökohta ja se on hyvä ensimmäinen steppi ja se on sellaisia askeleita, joita nykyisen liiketoiminnan puitteissa suhteessa taloudelliseen vastuuseen voidaan tehdä. Mutta samaan aikaan fakta on se, että meillä on ympäristökriisi, meillä on humanitaarisia kriisejä ympäri maailmaa. Jos me katsotaan ihmisen tekemän massan osuutta maapallolla, kaikki se massa, mitä me ollaan ihmiskunnan historiassa tehty omin käsin suhteessa planeetan biomassaa, niin me ollaan menty noin tuolla 2020-2019 yli tämän planeetan biomassan määrästä sillä, että mitä me ollaan tehty. Pelkästään betonia ja maa-aineksia, ihmisen jalostamia maa-aineksia, on enemmän kuin biomassaa tällä planeetalla. Ja tuossa jos katsoo itse siinä 84 syntyneenä, niin tämän mun elinkaaren aikana se kasvu on ollut jo siinä kohtaa tosi iso, mutta tämän mun elinkaaren aikana se on 3- tai 4-kertaistunut ihmisen tekemä biomassa.
Ja jos se kasvukulma on toi, mikä se tuossa kohtaa on, niin voi vaan kuvitella, että miltä se näyttää, kun mun kohta 2-vuotias poikani on mun ikäinen. Niin miltä toi näyttää toi kuvaaja siinä kohtaa? Ja minkä näköinen se planeetta on siinä kohtaa? Tuossa on nisäkkäiden massa tällä planeetalla ja niiden suhde toisiinsa. Villejä eläimiä, villeen nisäkkäitä on 4%. 1/3 on ihmisiä ja melkein 2/3 on tehotuotettua eläinkantaa. Arvioiden mukaan 2050 meillä on enemmän muovia merissä kuin kaloja. Ja sikiöistä löydetään jo nyt mikromuovia. Ei lähdetä tämän enempää tähän aiheeseen, ja mä tiedän, että kaikki, ketkä on kuulolla, niin tietää jollain tavalla sen skoopin, missä me ollaan. Mutta suhteessa tähän kaikkeen, se, että me koitetaan tehdä nykyistä toimintaa, varsinkin kaupan alalla, myydä ja kasvaa, myydä tavaraa ihmisille ja tehdä sitä vaan pikkasen vastuullisemmin, niin se ei vaan yksinkertaisesti riitä. Se voi olla, että se on ainoa vaihtoehto tässä kohtaa ottaa niitä oikeita askelia, koska meidän pitää myöskin ymmärtää se, että mihin tavallaan tämä konsumerismi ja markkinatalous, minkälaiset toimenpiteet se mahdollistaa, jotta voidaan tarjota elinkeino meidän työntekijöille ja elinkelpoinen liiketoiminta. Mutta tämä on se maailma, jossa me eletään, ja tämän takia ne pienet toimet pelkästään ei riitä, vaan me tarvitaan isompaa muutosta. Ja sitten jos tästä kelasta siirtyy siihen, että no mitä mä nyt PK-yrityksenä voin tehdä, että mun pitää elättää itseni ja ne meidän työntekijät, niin mikä meidän rooli voi olla tässä? No tyypillisesti PK-yritykset on niitä ketterimpiä. Ne on ketterimpiä tekemään niitä pieniä muutoksia, luomaan uusia liiketoimintamalleja ja tavoittamaan tämmöisiä tiettyjä niche-alueita ja niche-kuluttajia, ehkä tämmöisiä edelläkävijöitä, vaikuttajia ja saamaan sellaista positiivista henkeä ja puskaradiota käyntiin. Ja nämä on niitä pieniä signaaleja, jotka sitten pikkuhiljaa muuttuu isommiksi yhteistyömalleiksi, isompien yritysten tulevaisuuden kehitystoimiksi ja lopulta semmoiseksi varsinaisiksi toimialan ja tämän landscapein, kuten tässä todetaan, landscape-muutoksiksi. Ja sen osalta PK-yrityksillä on tosi keskeinen rooli lähteä rakentamaan tämmöisiä uusia liiketoimintamalleja. Koska onhan se päivän selvää, että iso globaali suuryritys, hankalaa niiden on yhtäkkiä muuttaa sitä liiketoimintaansa joksikin täysin transformatiiviseksi, uudenlaiseksi, täysin kestäväksi kiertotalouden malliksi tai muuksi vastaavaksi. Ei se ole helppoa meille PK-yrityksillekään, mutta ehkä me ollaan vähän ketterämpiä luomaan sellaisia. Eikä kaikki ei voi sitä luoda, mutta kun näitä uusia malleja syntyy, luodaan, ne lähtee kasvamaan, se alkaa vaikuttaa niin sinne isompien yritysten ikään kuin tulevaisuuden visioihin ja kehitysputkiin, mutta myös siihen kulutuskäyttäytymiseen, kuluttajien arvoihin ja kaikkeen muuhun. No mä oon tässä maininnut nyt monta kertaa tämmöisen systeemisen muutoksen ja systeemisen innovaation, niin mitä tällä tarkoitetaan? Tämmöisellä vastuullisuudessa paljon puhutaan tämmöisestä systemic change, ja tällä viitataan tämmöiseen siihen, että muutoksen täytyy olla perustavanlaatuinen ja että se koko systeemi, josta puhutaan, tässä kohtaa varmaan markkinatalous, kulutuskäyttäytyminen, niin se systeeminen muutos on sitä, että perustavalla tavalla tämä systeemi muuttuu
sen osalta, että miten se toimii. Ja varmaan tässä niin kuin kaupan alan ja kuluttajakäytöksen näkökulmasta tämä tarkoittaisi sitä, että meidän arvot muuttuu, meidän tavallaan tapa käyttää uusia materiaaleja muuttuu täysin perustavanlaatuisesti kohti tämmöisiä suljettuja malleja, kiertäviä malleja ja näin poispäin, monesta eri näkökulmasta. Ja tämmöinen systeeminen muutos varmaan tällä hetkellä, jolloin edelleen suuri osa, sanotaan ainakin länsimaissakin puolet markkinasta, ja varmaan kolmansissa maissa suurin osa markkinasta, on sitä pikakulutusta. Halpaa, hypernopeaa, muotia tai jotain muuta vastaavaa. Ja siinä maailmassa me kuitenkin nyt eletään. Siinä on tosi helppo mennä sellaiseen pieneen kuplaan, että tässä kun juttelee paljon yritysten kanssa, jotka pitää vastuullisuutta tärkeänä ja haluaa työskennellä sen kanssa ja näin poispäin, niin hyvin helposti jää sellaiseen kuplaan, että hei, tässähän me kaikki tehdään oikeita asioita ja kyllähän tämä kulutuskäyttäytyminen menossa vahvasti oikeaan suuntaan. Uskon, että tämä on selkeä trendi, mutta pitää ymmärtää se, että siellä on samaan aikaan toinen täysin päinvastainen trendi, joka toisenlaisissa esimerkiksi tuloluokissa, mikä on täysin ymmärrettävää, toisenlaisissa tuloluokissa menee täysin niin kuin eri suuntaan, varsinkin globaalissa mittakaavassa. Ja tämän systeemisen muutoksen aikaansaamiseksi ja samoin ihan kilpailuedun luomiseksi tämmöinen hyväntekeväisyys yksinään ei ole enää mikään ihmeellinen asia. Se saattoi olla riittävä teko vastuullisuuteen joskus 50 vuotta sitten tai ehkä 30 vuotta sitten, mutta hyväntekeväisyydessä ei ole mitään pahaa, se on hieno asia, mutta se ei vielä luo tänä päivänä mitään uutta, se ei edesauta tämmöistä systeemistä muutosta, se, että me pyritään tekemään, myymään mahdollisimman paljon tuotettua uusmateriaalista tuotettua tavaraa ja niistä tuotoista lahjoittaa pieni osa hyväntekeväisyyteen. Se ei vielä luo minkäänlaista uudenlaista maailmaa, eikä luo erityistä kilpailuetua. Tämä vastuullisuuden integrointiliiketoimintaa, josta me ollaan keskusteltu aikaisemmilla jaksoilla, se voi luoda sitä kilpailuetua, ja siihen me pyritään niillä toimilla, joita me sen osalta tehdään. Mutta totta kai ne on helpompia kenen tahansa seurata. Ja tämä trendi, että yritykset hakevat sitä vastuullisia toimintatapoja, niin se on hyvin laajalti omaksuttu. Ja siten varmasti moni teidän kilpailijoistakin tulee integroimaan sitä vastuullisuutta omaan liiketoimintaansa. Mutta totta kai ne tulevaisuuden isot kilpailuedut saattaa olla helpoiten saavutettavista tämmöisen vastuullisuusinnovaatioiden kautta. Niiden innovaatioiden kautta, että tehdään jotain perustavanlaatuisesti uudella tavalla ja löydetään siihen liiketoiminnallisesti järkevä malli. No jos innovaatio on tämän kappaleen ikään kuin keskeinen teesi, miten tämmöistä systeemistä muutosta saadaan aikaan, niin sen vuoksi haluamme keskustella hieman siitä, että mitä on innovaatio suhteessa tähän vastuullisuuden keskusteluun ja vastuullisuuden pohdintoihin. Ja se jaksottuu tästä tämmöiseen neljään pääosaan. Ymmärryksen luomiseen, jota ollaan paljon näissä muissakin jaksoissa pyritty luomaan, ja oikeastaan ne ensimmäiset 2 jaksoa fokusoi täysin siihen. Mutta ehkä kun puhutaan tämmöistä systeemisen muutoksen ja innovaation prosessista, niin sen ymmärryksen rakentamisen pohjalle pelkkien arvoketjujen ja omien impaktien ymmärtämisen lisäksi on tosi relevanttia ymmärtää trendejä, megatrendejä, heikkoja signaaleja ynnä muuta. Sitten jollain tavalla tämmöinen tavoitteellisen tulevaisuuskuvan luominen. Minkälaista maailmaa me ollaan rakentamassa? Skenaariomallien rakentaminen siitä. Ja sen jälkeen tunnistaa niitä asioita, joilla me voidaan omalta osaltamme rakentaa sitä tulevaisuutta. Sitten muodostaa näistä oivalluksista erilaisia testejä, pilotteja ja oppia niistä.
on ne sitten liiketoiminnallisten testien tai asiakashaastatteluiden tai muiden kautta. Mutta tämän ymmärryksen rakentamisen osalta pohjalla on tämä kaikki duuni, mitä me ollaan tähänkin mennessä tehty. Sun pitää ymmärtää se, että missä on sun liiketoiminnan isoimmat impaktit, missä sun liiketoiminnan osalta on tavallaan arvoketjuissa heikommat kohdat, heikoimmat linkit ja minkälaiselle arvomaailmalle ja kunnianhimon tasolle sitä liiketoimintaa ollaan rakentamassa. Mutta sitten kun tästä mennään tänne megatrendien puolelle, niin tähän löytyy paljon erilaisia lähteitä. Ja tässä on Sitran tämmöiset 5 isoa megatrendiä nimetty, mutta näitä listauksia voitte löytää tosi monenlaisia monesta eri paikasta. Ja mun mielestä tavallaan hyvä lähtökohta tämmöiselle innovaatiotyölle on vaan yksinkertaisesti lukea erilaisia megatrendiraportteja ja koittaa sieltä ikään kuin löytää sellaisia asioita, jotka siihen oman liiketoiminnan ympäristöön ja niihin asiakkaisiin, joiden kanssa me toimitaan, että se tavallaan tuntuu loogiselta ja loksahtavan kohdalleen se megatrendi, että mä näen, että tätä on tapahtumassa ja pyrkiä tunnistamaan ne omalle liiketoiminnalle keskeisimmät megatrendit. Tässä nämä 5 mainittua lyhyesti läpikäytynä, The New Economy, uudenlaiset talouden mallit, on ne sitten nimenomaan näitä kiertotalouden malleja, uudenlaisia omistamisen malleja tai muita vastaavia. Myös ollaan paljon puhuttu viime aikoina tämmöisistä hauskuudesta tai merkityksellisyydestä, elämyksellisyydestä esimerkiksi kaupankäynnissä. Tämä oli mielenkiintoinen mun mielestä nosto tuolta ShopTalkista, missä oltiin ohjelman ja monen ohjelmayrityksen kanssa Barcelonassa juuri, niin siellä esimerkiksi nostettiin erittäin isolle alalle se, että me koetaan tämmöistä retail-renesanssia, että ennen mentiin Stokkalle ja muihin vastaaviin paikkoihin mentiin viihtymään ja näkemään ja kokemaan ja oppimaan ja näin poispäin. Sitten jossain kohtaa me lähdettiin poistamaan tämmöistä kitkaa ostoprosessit. Me haluttiin tehdä ostoprosessit mahdollisimman tehokas. Asia, johon digitaalinen kauppa erityisesti on iskeytynyt, pyrkinyt tekemään vaan siitä ostamista mahdollisimman helppoa ja tehokasta. Ja nyt me tavallaan huomataan, että se pelkkä helppous, se on joissain asioissa hyvä varsinkin tämmöinen päivittäistavaraostot, Amazon-ostot, tämän tyyppiset asiat. Mutta sitten taas kun me halutaan tunnetta sen oston taakse, me halutaan tehdä merkityksellisiä valintoja ja niin edespäin, niin itse asiassa se pieni kitka voi olla juuri se, mitä me tarvitaan. Me tarvitaan niitä elämyksiä ja näin poispäin. Tämä on tämmöinen hyvin kaupallinen näkökulma tähän megatrendiin. Mutta tällaisia erilaisia muutoksia voidaan niin kuin taloudessa nähdä. No sitten meillä on demografiset ja sosiaaliset muutokset, väestön ikääntyminen, diversiteetin kasvu ehkä globaalin väestön liikkumisen myötä ynnä muuta vastaavaa, minkälaisia megatrendejä ne luo. Sitten luonnollisesti tämä koko ympäristön ja ilmaston lämpeneminen, materiaalien saatavuus, yksi iso megatrendi. Shifting global economic power, miten valtastruktuurit muuttuu. Tämä vielä tietysti tosi isosti nyt viime aikoina erilaisen Kiina-USA-blokkiutumisen, Venäjän, Ukrainan tilanteen ja kaiken muun kautta nyt tosi relevantteja asioita. Ja sitten täällä 5. asiana, joka itse asiassa tällä jälkikäteen harmittaa, olisi niin hienoa ymmärtää, tietää, osata ennustaa tulevaisuutta, mutta nämä technological breakthroughs olisi kauhean hienoa, kun me oltaisiin osattu miettiä AI:ta osana tätä vastuullisuuskeskustelua vielä syvemmin viime vuonna, kun tämä pelikirja on tehty. Mutta ja varmasti kaikki näki sen silloin, että se on niin kuin yksi tämmöinen weak signal, yksi pieni trendi, joka etenee koko ajan tosi mielenkiintoisella tavalla, mutta se, miten se on räjähtänyt käsiin, on tietysti ollut tosi odottamatonta. Ja on tosi relevanttia tällä hetkellä pohtia, että miten AI tulee muuttamaan maailmaa. Mitä se tarkoittaa ihan siellä yrityksen sisäisessä tekemisessä, joka on tietysti kaikille meille tosi mielenkiintoista.
Mutta ehkä kun me puhutaan tämmöistä megatrenditasosta ja tavallaan ei vaan meidän yhtiöstä, vaan yhteiskunnasta tulevaisuudessa, niin vähän niin kuin tuossa alussa keskusteltiin lyhyesti Vennin kanssa, niin tosi relevantteja pohdintoja on se, että millä tavalla työ muuttuu tulevaisuudessa. Tarvitaanko, missä määrin, paljonko me tarvitaan tulevaisuudessa koodereita, paljonko me tarvitaan tulevaisuudessa analyytikkoja, paljonko me tarvitaan tulevaisuudessa data-asiantuntijoita, paljonko me tarvitaan tulevaisuudessa asianajajia ja näin poispäin. Entä valokuvaajat? Se on todella ison murroksessa nyt viimeisten toimenpiteiden osalta, tai AI-työkalujen osalta, mitä on tullut kuvakäsittelyyn. Tai ainakin ne työtavat muuttuvat todella radikaalisti. Ja yhä enemmän asioita mä pystyn itse tekemään siinä, missä mä tarvitsin vielä 2 vuotta sitten. Mä olisin tarvinnut apukäsiä joihinkin asioihin, nyt mä voin tehdä ne nyt tuosta suoraan nopeasti itse. Ja mitä se tarkoittaa työllisyydelle ylipäänsä, mitä se tarkoittaa työroolien murrokselle, mitä se tarkoittaa tavallaan mistä tuossa puhuttiin myös hieman omistamiselle, että jos arvoa luodaan entistä enemmän teknologian eikä työn tekemisen kautta, entistä enemmän, niin mikä omistamisen suhde tämmöiseen vaikkapa ansaintaan on tulevaisuudessa, ja mitä sitten ne ihmiset, jotka eivät omista teknologioita, osakkeita, mitä tahansa. Ja tosi mielenkiintoinen pohdinta, että mitä AI tekee ylipäänsä vastuullisuus asioille ja keskustelulle. Yksi niin kuin ihan yksinkertainen asia, mikä mä uskon, että nyt meillä on ollut todella haastavaa pystyä mittaamaan vastuullisuusimpakteja esimerkiksi. Koska meidän pitäisi ottaa niin paljon asioita selville, joita me ei ehkä saada meidän arvoketjuista ulos ainakaan helposti, tai se vaatisi meiltä liikaa resursseja, sen asian avaaminen PK-yrityksessä. Mutta nämä voi olla asioita, joita voidaan ratkoa verrattain helpostikin tulevaisuudessa, kun siihen voi AI tehdä työtä. Ja paljon muita megatrendejä, mutta näitä on ehkä hyvä pyöritellä, kun lähdetään pohtimaan sitä, että mitkä olisi niitä positiivisia tulevaisuuksia. Sitten on ne heikot signaalit, ne on niitä, niin kuin sanottu, jossa varmasti AI esimerkiksi omalla tavallaan oli viime vuonna vielä, se ei ole ehkä enää edes heikko signaali, vaan se oli trendi, mutta ei megatrendi. Mutta tämmöisiä heikkoja signaaleja on ne, jotka me tunnistetaan sieltä pienistä niche-segmenteistä, ehkä asiakassegmenteistä esimerkiksi, ja nähdään, että niistä voi tulla isoja asioita. Tuossa on listattuna yhdenlainen lista niitä. Puhutaan vaikka absolutismista tai veganismista siellä lopussa, ja on vaikea vielä tavallaan arvioida, että mikä niiden rooli tulee olemaan 20-30 vuoden päästä, mutta me nähdään nuoressa ikäluokassa jo todella paljon muutoksia tuohon suuntaan, ja sen kautta voi olla ihan relevanttia miettiä sitä, että minkälainen on maailma, jossa ei ole vaikka enää alkoholia tai ei ole lihaa. Ja miettiä se, että mitä se tarkoittaa omalle liiketoiminnalle. Välttämättä osalle meistä ei mitään, toisille erittäin paljon. Sitralla on myöskin tästä oma raporttiinsa heikoista signaaleista. En osaa sanoa nyt, että onko vielä 23 vuodelle päivitettyä, mutta kannattaa katsoa. Toki jälleen kerran näitä raportteja löytyy suuret määrät muualta. Ja jos muuten tulee mieleen tässä kohtaa jotain semmoisia megatrendejä tai heikkoja signaaleja, jotka teidän mielestä näette itse tosi vahvasti, niin heittäkää vaan tuonne chattiin, jos ne puuttu tuosta, niin ihan vaan sen muillekin ajattelun tueksi, että jos olette itse tunnistaneet, että tämä tulee olemaan erittäin tärkeä asia. No sitten vähän vastaavasti, nämä ei ole suoranaisia megatrendejä, mutta on nämä Sustainability Development Goalsit United Nationilta, joihin suurin osa valtioista on sitoutunut. Ja minkä takia tyypillisesti vastuullisuustyö lähtee aina näistä. Ja kuten me siellä ykkösjaksossa jo todettiin, me ei haluttu lähteä näistä, itse asiassa kakkosjaksossa muistaakseni, me ei haluttu lähteä näistä rakentamaan PK-yrityksen vastuullisuuden näkökulmaa, koska nämä on tällaisia hyvin kattotason yhteiskunnallisia osa-alueita vastuullisuudesta.
Ja sen takia halutaan tuoda se mieluummin tässä innovaation tasossa ylös. On hankala ajatella siinä kohtaa, kun mä pyrin mun nykyiseen liiketoimintaan tuomaan vastuullisuusaspekteja, niin on ehkä hankala miettiä, että miten minä yhtiönä voin, tai me yhtiönä voidaan tuoda peace, justice and strong institutions. Se ei ehkä ihan helposti korreloi sen kanssa, mitä me tehdään pienenä yrityksenä tällä hetkellä ja miten me integroidaan siihen vastuullisuutta. Mutta sitten kun me katsotaan nytten, pyritään innovoimaan niitä positiivisia tulevaisuuksia ja minkälaisessa tulevaisuudessa me halutaan olla muutosvoimana, niin sitä tulevaisuutta voi pohtia hyvin näiden kautta. Miten lopettaa köyhyys, miten lopettaa nälänhätä, miten parantaa ihmisten terveyttä, parantaa koulutusta, sukupuolten tasa-arvoa, puhdasta vettä ja niin poispäin. Ja näitä tulevaisuuksia pohtimalla voi löytää ehkä sellaisia aspekteja, joilla me voimme olla osatekijänä luomassa tuota tulevaisuutta. Ja löytää sieltä niitä liiketoiminnallisia innovaatioita. Ja tästä päästään sitten siihen, mihin tavallaan ollaan koko ajan johdateltu, eli luomaan niitä näkemyksiä ja visioita positiivista tulevaisuudesta, haluttavasta, pyrittävästä tulevaisuudesta. Ja tietysti nämä uhkakuvat on se toinen maailma, ja ihan relevantti pohdinnan paikka sekin, mutta sen ympärille on ehkä vähän karua lähteä mitään liiketoiminnallista visiota rakentaa, että miten me perataan paikkaamme tässä dystooppisessa tulevaisuudessa. Sitä tekemistä on jo ihan riittävästi, siihen ei uusia innovaatioita tarvita, mutta miten me rakennetaan niitä positiivisia tulevaisuuksia ja mikä on tavallaan meidän rooli siellä. Ja sitten tämä on se seuraava kysymys, millä tavalla me voimme löytää sieltä sen oman paikkan, mikä ovat ne osa-alueet, joilla me edistämme sen tulevaisuuden syntymistä. Millä tavalla me voidaan vaikuttaa ihmisoikeuksiin, miten me voidaan olla hiilineutraaleja tiettyyn vuoteen mennessä ja näin poispäin. Mä tykkään tyypillisesti visiossa siitä. Visioita voidaan nähdä aina vähän kahdenlaisia. Mainostoimistot usein tekee tämmöisiä yhden lauseen visioita. Haluamme olla johtava, paras jotain jossain toimialalla. Se on yksi tapa tehdä ja se on ehkä se, mikä on hyvä olla, joka viestitään meidän työntekijöille tai meidän asiakkaille. Se on sellainen, mikä on helppo sanoa ulospäin ja kun mielellään olisi muistettava ja kuvaisi sitä, mitä me halutaan saada aikaa. Mutta mä aina toivoisin, että kun visio tehdään, niin tehdään semmoinen sisäinen, vähintään johdon sisäinen, mutta ehkä yrityksenkin sisäinen, konkreettinen visio. Ja mulle visio, jos puhutaan strategista visiosta, liiketoiminnan visiosta, niin mulle se tarkoittaa seuraavan 5 vuodelle vuosittain jaettua liikevaihtoa, tulosta, henkilöstön määrää, tuotteita, joita me myydään, markkina-alueita, joilla me toimitaan, kehityshankkeita, jotka me tullaan viemään läpi ja niin poispäin. Ja vähän samalla lailla mä haluaisin mielellään nähdä tämmöisen vastuullisuusvision, että se olisi konkretiaa. Se on konkretiaa siitä, että mitä me tullaan saamaan aikaan, mikä on meidän markkinaosuus tai mikä on meidän liikevaihto jostain tietystä innovatiivista uudesta toimialueesta ja niin poispäin. Mitä se käytännössä metriikkana, ihan tavoitteina ja numeroina, mitä se tarkoittaa. Mikä osuus meidän materiaaleista on kiertomateriaaleja, kiertotalouden materiaaleja ja niin poispäin. No sitten tämän pohjalta, jos me nähdään, että mikä on meidän paikka siinä tulevaisuudessa, niin sen pohjalta me voidaan sitten lähteä pohtimaan sitä, että mitä sitten täytyy konkreettisesti tapahtua, mitkä on niitä taisteluita, jotka meidän pitää voittaa, jotta me päästään siihen visioon. Yksittäisiä, konkreettisia, selkeitä asioita. Ja tähän mun mielestä vielä näihin pohdintoihin voi olla tosi mielenkiintoisia nämä mitä jos-kysymykset.
tämä lista, mikä tässä sinisellä boksilla esimerkiksi on, niin on mun mielestä kaikki sellaisia, että kannattaa pohtia siinä omassa yrityksessä. Mitä jos uusien tuotteiden myyminen olisi laitonta? Mitä jos uusia tuotteita uudismateriaaleista ei saisi enää myydä? Niin miltä meidän liiketoiminta näyttäisi? Mitä meidän pitäisi tehdä? Mitä jos globaalit arvoketjut ja tuotantoketjut lakkaisi toimimasta? Vähän jo tuttuakin meille, osittain ainakin joillekin. Mitä jos globaali logistiikka kiellettäisiin? Varsinkin tuotteista, jotka eivät ole pakollisia ihmiselämän kannalta. Ja ne pitäisikin tuottaa paikallisesti, jos lainkaan. Mitä jos vettä ei saisi tuhlata yhtään ylimääräistä muuta kuin juomiseen? Mitä jos minkäänlaista jätettä ei saisi syntyä teidän liiketoiminnasta? Niin miltä se silloin näyttäisi? Ja näin poispäin. Tämä viimeinen hankalin kysymys kaikista, mitä siitä, jos pitäisi tehdä yhteistyötä kilpailijoiden kanssa. No, mä luulen, että ehkä meille PK-yrityksille se ei ole näistä kysymyksistä sitten kuitenkaan se hankalin, mutta varsinkin se, että itse olen fyysisten äänitteiden liiketoiminnassa mukana, eli Levykauppa X:ssä mukana, ja ihan mielenkiintoinen kysymys, mitä jos fyysisiä äänitteitä ei enää saisi myydä? Mitä meidän liiketoiminta, mitä meidän pitäisi tehdä? Minkälaista meidän liiketoiminnassa silloin olisi? Ja onko se positiivinen tulevaisuus, että fyysisiä äänitteitä ei saisi myydä? Pitäisikö se olla jonkinlainen tavoitetaso? Ja jos olisi, niin miten meidän pitäisi tavallaan suhtautua siihen tulevaisuuteen? Tai olisiko meidän jopa vastuu pyrkiä luomaan sellaista tulevaisuutta? No, samaan aikaan muistetaan, että myöskin Spotify on fyysinen. Myöskin ne striimattavat kappaleet ovat fyysisesti olemassa, ja tämmöisenä vanhana levykauppiana oma myyntipuhe on se, että jos sä kuuntelet vinyylin, tai jos vinyyli elinkaarensa aikana kuunnellaan yli 17 kertaa alusta loppuun läpi, niin itse asiassa sen ympäristöimpakti on pienempi kuin sen saman määrän striimaaminen. Eli jos omistatte varsinkin jo ostettuja tai käytettyjä levyjä, joita meilläkin suuri osa myynnistä on, niin niitä kannattaa kuunnella mahdollisimman monta kertaa sen sijaan, että striimaa, koska niiden vastuullisuusimpakti on jo syntynyt. No joo. Ja sitten tietysti näiden kaikkien pohdintojen kautta pitäisi syntyä niitä ajatuksia, että hei, mitä jos me tehtäisiin näin? Ja pilotoida, oppia niistä. Mitä se pilotointi sitten tarkoittaa? Se ehkä tarkoittaa jotain pieniä testejä, ehkä se tarkoittaa ihan vaan kvalitatiivisia asiakashaastatteluita. Haastella asiakkaat, mitä ajattelisit, jos me toimittaisiin näin, mikä tässä olisi tärkeää, olisiko tälle kysyntää, jos me toimittaisiin näin ja näin. Ja lähteä sitä kautta jalostaa. Tämähän on kaiken tämmöisen uuden tekeminen, on jalostamista. Koitetaan, ideoidaan, testataan, katsotaan tuloksia, ei toiminut, iteroidaan, testataan uudelleen, arvioidaan tuloksia, ei toiminut, iteroidaan lisää ja näin poispäin. Nyt mitä tahansa kommentteja, kysymyksiä tuosta innovaatioista, niin muistakaa, että voitte tuonne kirjoitella. Tähän suhteellisen loppuun mulla on tässä vielä muutama ihan relevantti asia, mutta suhteellisen loppuun yksi esimerkki. Tämä Vuodan video löytyy tuolta Playbookista, kannattaa katsella, siellä yrittäjä kertoo vielä oman tarinansa tästä Vuodasta, mutta Vuota on tämmöinen mun mielestä aika selkeästi tämän tyyppisestä pohdinnasta lähtenyt liiketoimintamalli. Siellä on niin kuin monta asiaa, miksi mä tykkään tästä ajatuksesta, että tämmöistä liiketoimintamallia on lähdetty luomaan. Vuota.fi siis pyrkii tuomaan digitaalisen ostokokemuksen suutaripalveluille. Ja sä voit pistää sinne kuvan heidän portaalinsa kautta tai heidän ostopolkunsa kautta kuvan tuotteesta ja sanoa, mikä siinä on vikana. Sä saat tarjouksen, että tällä hinnalla me se korjataan. Sulle lähetetään paketti, jos haluat. Sulle lähetetään paketti,
jonne sä voit lyödä vaikka ne kengät repäkin pussiin ja pistää sen eteenpäin, takaisinpäin, ja se korjataan ja lähdetään sulle takaisin. Ja no, voi kuulostaa vähän ylimääräiseltä työltä, kun mä voisin vaan käydä suutarissa. No fakta on se, että suutarien määrä on tippunut radikaalisti. Se on verrattain pieni toimiala, joka kuitenkin niin kuin tämän vastuullisuuden ja korjaamisen kautta on jonkinlaisessa tulevaisuuden trendialueella, mutta se on silti niin pieni toimiala, että millään isoilla toimijoilla ei ole suurta hinkua tai nälkää mennä sille toimialalle. Kaikki toimijat sillä toimialalla on hyvin pieniä mikroyrityksiä, jotka keskittyvät lähinnä siihen kädentaidon harjoittamiseen, sen toimialan kehittämisen tai markkinoinnin tai tällaisten niin kuin varsinkaan digitaalisten ostopolkujen rakentamisen sijaan. Ja se, mitä Vuota tekee, niin Vuodalla on paljon kumppanisuutareita, jotka tavallaan alihankkivat Vuodalle sitten näitä palveluja. Sä voit olla suutari missä päin tahansa Suomessa ja tehdä töitä minne päin tahansa Suomea, ja Vuota tarjoaa sitten asiakkaalle sen digitaalisen ostokokemuksen, on hän missä päin tahansa Suomea ja on hänen kaupungissa tai kunnassaan suutari tai ei. Ja tavallaan se ajatus, miten yrittäjä oli lähtenyt tähän siten, että oli hyvin avoimesti lähtenyt pohtimaan erilaisia toimialoja, erilaisia trendejä ja tavallaan tunnistanut tämän vastuullisuuden trendin, digitaalisen kaupan trendin, miettinyt, että mitkä asiat vois näihin liittyä. Nämä tulee olemaan entistä isompia asioita tulevaisuudessa, miten mä voisin rakentaa jotain positiivista näiden ympärille. Ja sieltä sitten monta eri alaa arvioinut ja tunnistanut tämän suutarialan, jossa on tämmöinen tietynlainen rakenne, haaste ehkä sen tulevaisuuden kehityksen näkökulmasta. Ja sitten pyrkinyt siellä luomaan semmoista konseptia, joka palvelisi sekä sillä toimialalla toimivia yrittäjiä, mutta myös sit niitä niin kuin loppukäyttäjiä. Ja Vuota on muuten myöskin esimerkiksi, on tunnistanut siis muualtakin näitä mahdollisuuksia, eli on esimerkiksi Scandinavian Outdoorilla kumppanina tuotteiden korjaamisessa, että jos olet ostanut, tai vaikka et olisikaan ostanut, mutta sulla on vaelluskengät, ja sä menet Scandinavian Outdoorilla ostaa vaellushousuja, ja toteat, että mulla on vaelluskengissä ongelmaa, että ne pitäisi korjata, niin sä voit jättää ne Scandinavian Outdoorille, ja Vuota korjaa ne, ja sä voit hakea ne sieltä, ja näin poispäin. Mutta kannattaa tuo video katsoa, jos olette kiinnostunut siitä ajatuskulusta, jonka kautta yrittäjä oli päätynyt tämmöiseen liiketoimintamalliin. Ja sitten tämä innovaatiopuolihan on sellainen, että tännehän on mahdollista myöskin erilaisia julkisia rahoituksia tai avustuksia pyrkiä hakemaan. Tuossa on muutama linkki, mä en niistä lähde sen enempää kertoon Business Finlandin suulla, mutta löydätte tuolta lisää tietoa Playbookin linkeistä ja tietysti Business Finlandilta voi myös kysyä, jos teillä on joku tämmöinen selkeästi isompi innovaatioprojekti, jolla olisi tämän tyyppisiä tavoitteita, niin, ja varsinkin myöskin sitten se kansainvälinen dimensio siinä tekemisessä ja tulevaisuuden tavoitteissa, niin ehdottomasti kannattaa ottaa Business Finlandin kanssa keskustelua, että löytyisikö sille mahdollisesti jonkinlaisia avustusmalleja, joiden kautta sitä olisi sitten helpompi kehittää ja viedä eteenpäin. Näin. Tämän kappaleen kanvaksena oli tämmöinen Business Model Pilot Canvas, ja tämän ajatuksena on vaan se, että jos lähdet tämmöistä innovaatiotyötä tekee, mietitte uudenlaisen liiketoimintamallin luomista, niin voitte käyttää tätä työkaluna, laittaa sinne, vähän kuvata sitä ideaa, sen vastuullisuusnäkökulmia, kuinka siitä tehdään rahaa ja näin poispäin. On jonkinlainen työkalu, johon te voitte piirtää sen teidän liiketoimintamalliin ja sitten ehkä sen pohjalta testata sitä ihmisillä, iteroida uudelleen ja näin poispäin. Mutta tietysti se teidän innovaatiotyö voi liittyä niin moneen erilaiseen aiheeseen, että saattaa vaatia myöskin muunlaista formalisointia kuin tämä, mutta jos on kyse tämmöistä vastuullisesta liiketoimintamallista, niin voitte käyttää tätä kanvasta. Mutta sitten vielä tämä periaatteessa, tässä on tämä narratiivi nyt
tämän playbookin osalta, mutta koska mä tiedän, että tämä ei välttämättä tämä uusien liiketoimintamallien innovaatio nyt osu ihan jokaiselle, vaan teillä on edelleen siellä se jaksojen 1–5 jonkinlainen toteuttaminen ja kirkastaminen viimeisillä metreillä, eli te haluatte vielä formalisoida nyt jotenkin, lähteä jalkauttamaan sitä, että mitä te nyt oikeasti olette tekemässä vastuullisuuden integroinnin osalta teidän liiketoimintaan. Niin haluaisin nostaa vaan tämmöisen ajatuksen siitä, että koittakaa piirtää pari asiaa, mitä teidän pitää tehdä. Toinen on koittakaa piirtää tai kuvata jollain tavalla semmoinen yhteenveto siitä, että mitä se vastuullisuus teidän yritykselle nyt oikeasti on. Ja sitten toinen, tehdä konkreettinen toimenpidesuunnitelma ja tehtävälista, joka on aikataulutettu ja vastuutettu tulevaisuuteen. Ja tämä yhteenveto, niin tässä ehkä keskeisin, tätä voitte tehdä monella tavalla. Te voitte listata, muistakaa, että kaikki tämä duuni on jo tehty. Tämä on tehty niissä aikaisemmissa kappaleissa. Te olette kappaleissa 1 ja 2, te olette tunnistaneet suurimmat negatiiviset vastuullisuusimpaktit. Muistuttakaa ittenne siitä, mitkä oli ne 3 isointa negatiivista vastuullisuusimpaktia. Sitten on helppo tavallaan kuvata tämä koko organisaatiolle. Nämä oli ne meidän haasteet. Nämä me tunnistettiin, nämä on isommat vastuullisuushaasteet. Me määriteltiin meidän pääprioriteeteiksi nämä 3 asiaa. Muistakaa, siellä määriteltiin 3 selkeitä strategista fokusaluetta, joita lähdetään parantamaan ja kehittämään. Mitkä on ne tulevaisuuden milestoneit, virstanpaallut, jotka me halutaan saavuttaa? Keskeisimmät projektit, jotka halutaan viedä tästä loppuun. Mutta sitten ehkä se hankalin, mutta myös mahdollisesti tärkein on tämmöinen sustainability mission. Voitte kutsua sitä ihan minä tahansa, onko se sitten missio vai mikä se on. Mutta se teidän hissipuhe, se 1-2 lausetta, jolla kerrotaan kaikille meidän työntekijöille, ehkä asiakkaillekin, ehkä muillekin sidosryhmille, mutta erityisesti sinne meidän jengille, meidän firmassa, että mitä me halutaan saada aikaan, mikä on meidän suhde vastuullisuuteen ja mitä me halutaan saada aikaan. Ja koittakaa miettiä koska mä oon workshopannut tätä useampien yritysten kanssa, ja noiden 5 kappaleen jälkeen on kauhea määrä ideoita, ollaan pyritty kirkastamaan asioita, mutta silti samaan aikaan paljon asioita on matkan varrella unohtunut, ja sitten on kauhea määrä erilaisia kanvaksia, jossa on kauhea määrä erilaisia asioita listattuna. Nyt on oleellista kirkastaa, että mikä on se muutos, mikä me halutaan saada aikaiseksi. Esimerkiksi haluamme auttaa meidän asiakkaat tekemään parempia valintoja ja pitämään tuotteensa käyttökuntoisina pidempään. Tämä voisi olla jollain firmalla, esimerkiksi vaikka vaatealan firmalla, jonkinlaisena missiona. Tekee parempia valintoja ja sitten pitää se kunnossa, joko korjauspalveluiden, huoltotuotteiden tai jonkun ihan vaan niin kuin opastuksen kautta parempina. Mutta joku tuommoinen selkeä kiteytys, jotta ihmiset meillä ymmärtävät sen. Se ei tarvitse näyttää tältä. Yksi vaihtoehto, kirjoittakaa se missio tuohon keskelle. Mitä me halutaan kaikkien ymmärtämään siitä, että mikä on meidän vastuullisuustavoite. Sitten siihen ne 3 prioriteettialuetta ympärille. Nämä on ne meidän kivijalat, joiden päälle me rakennetaan. Nämä on ne meidän prioriteetit. Nämä asiat me halutaan saada toimimaan. Ja sitten on semmoiset niin sanotut must win battlet tai taistelut, jotka on voitettava, tai pääprojektit, jotka on vietävä läpi. Millä asioilla nämä 3 prioriteettialuetta toteutuvat ja me pystytään menemään kohti sitä meidän missioa, toteuttamaan sitä meidän missioa. Mitkä on ne tärkeimmät asiat tuolla ympärillä. Ja tämä voi näyttää ihan miltä vaan. Oleellista on se, että jollain lailla tästä jäisi muistijälki kaikille, koska lopulta se vastuullisuuden implementointi, käyttöön saattaminen tapahtuu niissä pisteissä, jossa teidän työntekijät kohtaavat asiakkaita tai niitä toimittajia. Eli siellä, missä se arvoketju liittyy muihin osa-alueisiin. Se on tyypillisesti se kaupan alan isoimmat impaktipaikat. Myyjät, asiakaspalvelu, tuotepäälliköt, ostajat. Miten heidät saadaan tähän kaikkeen sisään? Ja mun mielestä oli tosi hieno esimerkiksi yksi maahantuontialan yhtiö teki yhden slaidin, jossa oli
rahtilaiva, ja rahtilaivassa oli kontteja. Ja niissä konteissa luki eri asioita. Ja myöskin laivan kyljessä, kun luki jotain, siinä oli se vastuullisuusmissio, mihin tämä laiva on matkalla, mitä tämä laiva haluaa saada aikaan. Ja laivan lastina oli niitä merikontteja, ja kaikki niistä merikonteista ei tarvitse pysyä. Osa on niitä merikontteja, joihin pitää vetää ruksit päälle ja jättää satamaan, tehdä niitä ei-päätöksiä, ja osa niistä on niitä merikontteja, jotka me halutaan pitää mukana ja tehdä niiden kautta sitä liiketoimintaa. Se oli mun mielestä niin kuin hieno heille sopiva tapa miettiä tätä. Oleellista on se, että tästä jäisi muistijälki. Me varmaan kaikki tiedetään niin kuin monesti se, että jos henkilöstöltä kysyy, että no mitkä on meidän arvot, niin ne on saatettu määritellä, ehkä niissä on ollut koko porukka mukana, mutta harva niitä jälkikäteen muistaako toimari itsekään, tai firman missio tai muuta vastaavaa. Tämä on yleensä sellainen, että tämä vaatii toistamista, siksi se pitää olla muistettava, selkeä ja sitä pitää toistaa. Mutta tässä oikeastaan aika pitkälle